Hyvää marraskuun ensimmäistä päivää Squash-liiton etätoimistolta tällä kertaa. Muutamat asiat jälleen kerran kuun alku kun on. Ensimmäinen liittyy seuroille lähetettävään infopakettiin tai tämmöiseen pakettiin, joka tällä kertaa normaalista poiketen lähetetään ihan normaalilla postipaketilla. Se paketti tulee sisältämään muutamia asioita. Siellä on semmoinen korttipakka, joka tulee valmennuksen avuksi. Etenkin juniorivalmennuksessa hyvä käyttää, miksei myös aikuisvalmennuksessa. Ja tämä sitten seuran juniorivalmentajalle tai valmentajille yleensä semmoiseksi työvälineeksi, työkaluksi. Näitä korttipakkoja saa sitten jos tarvittaessa ostaa meidän Squash-liitosta lisää, jos niille on käyttöä. Siellä paketissa tulee olemaan tämmöinen neljäsivuinen Squash-esite, joka on just tulossa painosta. Ja näitä jaetaan halleille, vähintään kahden kentän hallit, niin vähintään 150 esitettä tulee jokaiselle hallille. Ja kyse on tämmöisestä yleisesitteestä. Lisäksi tämä paketti sisältää tämmöisiä infotauluja tai infojulisteita erinäisistä asioista. Todennäköisesti myös tarroja, joissa on meidän uutta logoa. Ja sitten vielä viimeiseksi niin tämmöinen Squash 5.7 sääntöjuliste, jota me ollaan hillottu tuolla Squashin toimistolla varmaan vuoden päivät ei ole saatu lähetettyä, mutta nyt kun mä julkisesti sanon, että me saadaan se lähetettyä, niin nyt se myös tulee tavalla tai toisella. Semmoinen paketti siis tulossa lähiviikkoina. Sitten pari muuta asiaa. VSFn eli Maailmanliiton akkreditoima tason 1 valmentajakoulutus järjestetään Porvoossa 11-12 joulukuuta. Me saadaan tämä tehtyä kahdessa päivässä sillä tavalla, että me edellytetään tuo ohjaajakurssi, eli semmoinen päivän ohjaajakurssi, mitä ollaan vedetty Tompan kanssa, plus sitten tämmöinen verkkopohjainen foundation-kurssi siihen alle. Ohjaajakurssi on suorittanut 40 henkeä tällä hetkellä. Ja jos joku haluaa tämän ohjaajakurssin vielä suorittaa, ja myös tänä vuonna vielä tuon level 1, niin Helsingissä järjestetään ensi sunnuntaina ohjaajakurssi. Piti järjestää Turussa, mutta koska kaikki määräpäivään mennessä ilmoittautuneet oli pääkaupunkiseudulta, niin järjestetään se Helsingissä. Nyt on pari ilmoittautunut lisää, niin saatiin varmistettua se. Nyt jos joku vielä miettii tässä loppuviikosta, että pitäisikö nyt, että unohdin ilmoittautua, tai olisi kiva lähteä mukaan tehdä tuo ykköstaso tämän vuoden puolella, niin vielä ehtii. Eli nyt ei ehdi enää virallista kautta, vaan meikäläiselle tai Niinimäelle laitatte viestiä tai sähköpostia tai millä tahansa tavalla ilmoitatte, että olette tulossa. Niin onnistuu vielä. Eli Talihallissa kello 9.30 muistaakseni alkaa sunnuntaina 7. päivä tätä kuuta. Jees, toi level 1 eli ykköstason kurssin ilmoittautuminen on myös jo avoinna Clublockerissa. Ja sinne löytyy sitten linkki tuolta Squash-liiton sivuilta, jos ei Clublockerista joku sitä löydy. Vielä yksi asia kilpailuista tapahtumista käytännössä. Ensi viikonloppuna pelataan Squash-liigaa. Ei monella eri paikkakunnalla. Taitaa olla aika täyskierros, ellei ihan täyskierros. Ja siitä eteenpäin jouluun saakka joka viikonloppu tapahtuu jotain. Eli rohkeasti vaan kisoihin mukaan. Squash on kuitenkin hauskinta silloin, kun siinä kilpaillaan. Tällä kertaa ei muuta. Joulukuun alussa sitten lisää. Ei mitään, nähdään halleilla. Moikka!